Elinkeinoministeri Mika Lintilä, miltä äskeisen välikysymyskeskustelun opposition vaatimukset ja väitteet kuulostivat? No, sanotaanko, että aika normaaleille tähän tilanteeseen, eikä tämä mitenkään tavatonta tällä hetkellä EU-alueella tai Euroopassa eikä globaalistikaan. Eli kyllä tämä kohonneet energiahinnat herättää keskustelua joka puolella. Meillä taitaa EU-alueella olla tällä hetkellä 23 maata, jotka on tehnyt erilaisia toimia sitten energiahintojen kompensoimiseksi. Että sanotaanko, että me mennään aika lailla samaan latuun mitä muissakin maissa. Kuinka realistisia nämä välikysymyksessäkin esitetyt toiveet ja vaatimukset polttoaineiden ja sähkön hinnan alentamisesta Suomessa ovat? No, ainut kestävä tapa on tietysti se, että kokonaishinnat tulee alas maailmanmarkkinoilla. Ja se, että niin kyllä hinnathan tällä hetkellä määräytyy oikeastaan kalleimman fossiilisen polttoaineen mukaan, joka pitää sen hinnan korkealla. Se, että jos meillä olisi merkittävä määrä rahaa, niin se kompensointi voisi olla mahdollisuus, mutta koko ajan pitää mieltää myös se, että se, miten me kompensoimme sitten esimerkiksi polttoaineiden osalta, niin meillä taitaa tällä hetkellä suuri osa raakaöljystä tulla Venäjän puolelta. Ja tietysti tässä vallitsevassa tilanteessa niin kaikki nämä kompensoinnit niin varmasti huomioidaan myös siellä. Niin, Venäjästä puheen ollen, kuinka paljon Ukrainan kriisiytynyt tilanne, sotatilanne vaikuttaa sitten hallituksen energiapoliittisiin päätöksiin jatkossa? No, varmasti kaikkein eniten se vaikuttaa maailmanmarkkinoihin siihen, että energiaennustettavuus heikkenee entisestään. Eli se, että hintatason ennustaminen tulee olemaan erittäin vaikea johtuen siitä, että Venäjällä on merkittävät energiavarat, nimenomaan kaasu, öljy, mutta Suomessahan, niin kuin tiedetään, meille tulee myös merkittävä määrä sähköä Venäjältä. Eli kyllä tämä omavaraisuusasteen kasvattaminen on niin kuin pitkällä tähtäimellä erittäin tärkeä asia. Mites Fennovoima? No, Fennovoimasta ei ole rakennuslupahanketta sisällä, ja kyllä varmasti uskon sanoa, että rima kokonaistarkasteluun on noussut nyt merkittävästi.